No niin, siinä on meidän uusi kyyti. Eikö se ole hieno? Hieno Stella. Niin, on se aika pieni kyllä. Ja kiikkeräkö mikä? Tavaraa on riittää. Tänään saa juoda viiniä. Ei tänään jo viiniä. En mä tiedä, kyllä me ehkä talokaupan kunniaksi voidaan skumppaa ottaa. Mut se ei oo kylmää. Noni, nainen, no. Pistäpä köykki kuntoon. Huomenta. Nyt me lähdetään Öyrönsä. Missä se rollo on? Rollo. Missä sä olet? Noniin. Ruvetaanko tekee aamupalaa ja kaikkea? Entä rollo? Lähteekö rollo käymään aamupisulla? Ei mitään tapahdu. Siellä vaan käännetään kylkeä. Noniin. Mä täytyy nää blokit nyt korjata ennen kuin me voidaan lähteä. Hei. Arvo katsoo tommosia pölöilyvideoita internetistä. Ei enää pölöilyvideoille, ne meni jo. Arkipäivää Saaristomerelle. Epävirallinen purjehduskisa, missä kiivataan kanssasuljettijoita pois väylältä. Nyt saattaa olla, että tullaan Dianan kanssa täältä ohi ja ennätetään kaikki. Eiks niin? Mennään me täältä toisesta väylästä, mitä noitte tuhertaa tossa. Tällä me mennään Dianan kanssa kaikista ohi. Arkipäivää meille. Ei edes olla kisassa mukana. Ei mitään jakoa muilla. Mikistä hommaa tän rantautta. Tässä näkyy hyvin tämä etu, kun on nopeilla. Se on aina se vähintään viimeisen paikan. Joo. Hyvä kysymys. Miten se taipuu? Tämä on ainainen ongelma. Pieni löysä ongelma. Varpu on virallinen kakka. Varpu on virallinen kakka, ei vaan rolla. Varpu on virallinen kakan kerääjä. Mitä ne? Meistä.
maksaa tänne. Saaristomenen saunoissa meillä on tänään Öörön sauna ja valitettavasti täällä on taas miehet ja naiset erilleen ja nämä julkiset saunat, joten täytyy katsoa, että mitä tässä tulee. Jälkilöylyt tulee. Hieno. Hieno mökki. Saaristomeren saunojen arviointia vähän häiritsi tänään tuo väen paljous, eikö näin? Ei oikein tää tehnyt mieli saunaa. Saunomattomuus, niin mutta mun mielestä oli ihan siisti paikka. Ja joo, siis siisti. Saunat on siistit ja hienot. Kivalat siiskut ja pukkarit. Ja pukuhuoneissa oli föönejä naisten puolella ainakin 3 kappaletta. Noniin, tukka kuivaks vaan sitten. Mutta ihan mukava, hirveästi ihmisiä. Siellä oli miesten saunassa niin paljon porukkaa, että siellä joutui osa odottamaan vuoroaan tuolla suihkujen puolella. Siinä se on. Ei täällä varmaan ole hiljaista ajankohtaa. Se lähti kuin tykin suusta. Vittu, tänään näitä riittää näköjään. No, vieläks keksittyä? Voitiin vähän miettiä. Oltsi. Näillä Öörön tykeillä on muun muassa ammuttu sodan aikana tonne Penksärin majakalla, joka Ryssä hyökkäämässä ylivoimalla eikä muuta voinut kuin ampua täältä omia. Se kannatti kyllä. Hyökkäys torjuttiin. Meillä on tässä nyt pieni haaste tämän meidän tykin kanssa, että tähän ei enää aurinko paista, niin pitäisikö meidän vaihtaa tykkiä? Vaihdetaanko tohon tykkiä? Otetaan toi tykki välillä. Mennään. Koski. Mikä lankku tää on? Mitä on tehtykin? Oh, täällä on kaasuntuvaa myrkkyä, eli ei koski. Okei. Okay.
ei mennä. Mitä tiennyt? Höyryössä suojellaan lepakoita, niin täällä on tämmöisiä lepakkopesiä asennettu niillä, minne sen voi mennä tekemään pesiä. Lepakkokeräin. Meillä niitä on. Jep, jep. Onko sulla joku vastaväite tähän? Olen alan ammattilainen. Ja mä oon perhosrysä. Koska se on tarkkaan täältä pohjasta. Sitten niitä voidaan tutkia ja keräillä sinne. Ei se mikään perhosrysä ole, se on lepakkoluola. Mitä sä ajattelet, että nuo lepakot siellä tekee? Ne pesii. Joo, tuossa muoviämpärissä. Joo. Okay. Näin se on. Otsi pyö. Rollo vie. Pitäisikö meidän nyt pelastusliiveä käyttää tällä kertaa? Pitäis. Veneily. Pitäisikö ne kaivaa täältä jostain?